Moi, mä oon Sara. Mä oon Helmi. Ja tää on meidän eka YouTube-video. Tässä videossa me katsotaan Helmiä meille yöksi ja me mennään kauppaan hakemaan viikonloppukarkkeja. Ja meidän kaveri Sanni, mä en nyt näytä sen kuvaa, mutta meidän kaveri Sanni tulee meidän kanssa oksaa vetää niin paljon jäätelöä kuin mahtuu. Ja valitettavasti kans mun pikkuveli. Moi! Nyt me päästiin tänne Prismalle ja nyt me mennään kattoon kauppaan, mitä me ostetaan viikonloppukarkeiksi. Mä en voi valitettavasti siellä kaupassa kuvata. Paljon. No en mä kuvaa siellä yhtään. Oksissa mä kuvaan minkälaiset meidän jäätelöannokset on. Ja minkälaiset toki näiden 2 henkilöön jäätelöannokset on. Pistä. Ja no sitten kotona tulee ostoksen esittely. Moikka! Me ollaan nyt Prismassa. Ja täällä oli tosi kivaa. Helmi on nyt jo vielä kassalla. Sanni on kassalla ja Samppa on kassalla. Mun kaveri, siis veli ja sitten mun 2 kaveria. Ja nyt mä kuvaan tätä siksi, koska me saatiin ostokset ja mä ostin tällaisen sipsipussin. Sitten mä ostin karkkipussin. Mulla meni vähän yli, joten mä oon Helmille auki 25 senttiä. Päästiin oksaan. Joo, mulla on vielä kekkipärpässä. Tällainen karkkipussi. Tässä on teille katsojille 50 senttiä. Kiva. Mä lopetan tän videon nyt. Ja sitten seuraava video, tää tulee samalla. Yritetään pitää tai no, ihmiset ottakaa. peitossa. Ei mitään, unohtakaa. Ja nyt Helmin jäätelöannoksen. Tää on mun. Tää on mun. Tää on mun. Tässä on vanilja Tää on sekä... Helmin. Esittele sun jäätelö. Tässä on vaniljajäätelöä sekä suklaajäätelöä. Suklaakastike ja kaikkia tyrsseleitä mitä löytyy. Selvä. Mulla löytyy taas ihan normipehmis, jossa on suklaa, strösseliä päällä ja mä en nyt syö siitä joku alle. Sitten Samppa ja sitten sun jäätelö. Toffee-kastiketta ja vaniljajäätelöä. Selvä. Entäs sitten, odottakaa hetki, minä menen tuossa Sannia. Entäs sitten Sanni, mitäs esittelekö sun jäätelössä? No, suklaakastike ja rösseleitä. Mikä jäätelömaku? Suklaa. Okei, eli siis jäätelömakukin oli suklaa ja tässä ei ole suklaakastike. Se on siellä pohjalla. Ja, no, Eikö se on siis se. päällä? No missä se on? Se ei ole. Ja, no. Tässä on nyt meidän kaikki jäätelöt. Mun sipsit. Toinen kierros. Tässä on Sanni jäätelö. Esittele. Vaniljasuklaa jäätelö, suklaat rösselileitä ja sitten tommonen kakki. Karkki, jota ei löydä oksasta. Wii, sitten mun. Mulla on tässä samanlainen karkki mitä Sannilla. Vaniljajäätelö. Ja sateenkaarit, rösseleitä. Eli mun mielestä sateenkaarijäätelö. Nyt minä jatkan. Minä jatkan tästä näin. No niin, nyt on minun jäätelöni. Tässä on skitlesi päällä ja tässä on muuten suklaakastiketta ja sirkuströsseleitä. Muuten tämä on pelkkä pehmis vaniljajäätelö. Entäs sit Samppa, mitäs sun jäätelöön tulee? Vaniljajäätelö ja hedelmätösseleitä. Okei, selvä. Peitä kasvossani. Hei! Moi! Hei taas, tässä on, me ollaan siis hakemassa 3 annosta. Samppa tulee tuolta. Tässä on mun annos, tässä on vaniljapehmistä, yksi skitlessi ja sitten sirkuströsseleitä, suklaakastiketta ja pikkasen suklaatrösseleitä. Mun esittely on 3, 2, 1, nyt ohi. Entäs Samppa? Vaniljajäätelö, hedelmätösseleitä. Okei. Entäs Helmi Koskinen? No, Anteeksi Helmi. Sä editoit sitten. Joo, no niin. Ei saa osaa editoida. Osaan. Tässä on suklaa. Se edittaa Raksonkin. Joku suklaajuttu. Täällä on sitten salmiakkia ja suklaata. Sä et saa olla mitään. Okei. Anteeksi tässä, kun tätä pitää katsoa joskus vähän tälleen. Sanni jäätelö. Joo, Sanni jäätelö. Tässä on suklaavaniljaa pehmistä.
Skitlessi. Tai tollanen, no mitäs nää nyt karkit onkaan, mitä mä ostin. Sitten tässä on vähän tällaisia sitruströsseleitä. Voit ottaa takas. Selvä. Ja nyt me jatketaan taas syöntiin. Sitten mun jäätelöannos. Tässä on mun, joka on Tää on aika... Tää on mun jäätelöannos. Tässä on vaan peimistä ja suklaata. Nyt on mun jäätelö esittely. Mulla on vaniljajäätelö. Se näkyy täällä. Sitten on pieniä punaisia, joku 2 kappaletta ja sitten yksi tollanen mustainen. Ne tuli vahingossa. Ja sirkuströsseleitä. Mä näytän mun isommat rösselin täältä. Selvä. Selvä. Sitten Jaa. No Sampan ostokset tossa. Mun ostokset on tossa. Ja sitten tossa on ja täällä sisällä. Näytä miten siellä on se katto. Ja nyt tässä syö Sanni ja Helmi ja jatkelee. Helmi tekee jotain sekoitusta. Ja sitten no ei oikein mitään muuta. Mä muissasin mun jäätelö. Mä sain Snickersin. Tintirin. Mä hain vielä toisen jäätelön. Toffeita ja 2 punaista juttua. Ja sitten mä sain Sannilta kanssa Snickersin. Okei, nyt me lähdetään pois oksasta. Valitan, että en pysty avaamaan sitä. Lähdetään nyt pois oksasta. Eiks niin Helmi, että me lähdetään nyt pois oksasta? Jaa. Samppa, me lähdetään pois oksasta. Ja, anteeksi, tämä mustahousuinen tyyppi. Ja sitten mä. Sori, kun te joudutte katsomaan tätä vähän vaakakulmaan. Mennään hakemaan pyörät. Sanni teki sitä tätä tanssia. Kiva. Ostatten esittely kotona Sannilta ja valitettavasti tulla. Ei ole, vaikka itekin samaa kuvittelin. Nyt me lähdetään pyörällä. Moi. Sitten koko loppumatka me laulettiin koko ajan tuku takataa. Mitä hän nimi on? Helmi, voiko sä laulaa vielä hetken sitä tuku takataka tuuttaa? Tuku. Ja niin kääntää tänne. Nyt me pysähdyttiin meidän koululle syömään. Meidän koulu on tosi vanha. Mut siis me pysähdyttiin syömään meidän omia eväitä. Ja nyt Sanni syö sipsin. Panemmas kameraa. Noin. Nyt Sanni söi sipsin. Ei